Kertin kalastus. Jaa, on, joo. Iltaa saunassa on käyty. Terveys Timpalle. Tässä on konjakki. Pitäisikö ottaa uikat konjakkia vielä hengissä? Kello on 10. Pari tuntia vielä, niin voidaan vaikka tontsa riimin. Heippa kaikki mussukat siellä. Liveriimit loppu vaan kesken. Ei ollut minuskin, mutta sammuva liveriimit sammuja itsestään. Tuo oli aikakin sammua. Olis sammunut jo otetaan. Muista tätä lähden puolella. Liveriimit. Pimppa. Otetaan pieni. Tämähän on siis satiaa. Kissiä. On tää suklaajohma toi meukkovin konjakki, ei voi muuta sanoa. Mitä nyt? Toivotaan kaikille hyvää iltaa, toivottavasti huomenkin herää seullisista, kun pääsee pois. Sen näkee huomioon. Nyt lausutaan teille hyvää illanen. Tällä lyhkäinen video päivä vielä hengissä. Mentula on suonut tossa. Sanoksi, että mentula. Kata. Hampaatkin tälle, tekohampaat. Onko se merkki toi? Jatketaan. Hyvää yötä kaikille. Nyt 5/5. Ollaan jo melkein tässä sängyllä. Nyt loppu tissottelut tältä persentai-illalta. Kello on jotain 11. Pumpusta ottaa, no ottaa mitä vihloa vittu. Tuossa tässä on selvin päin. Jolla on sellainen paskakeli ulkona, räntää tulee tulla varmaan vittu puoli metriä. Vettä on. Eiköhän tässä pari litraa, puolitoista litraa riitä yöksi. Evästä vielä odotellessa. Nyt täytyy laittaa toi vanha kuvaputki tällä päälle. Ja mitä sun lämpöä? No ulkona on melkein pakkasta vittu. Täällä on 17, ihan jees. Ei tässä kummempaa. Nyt loppu tissottelu tälle päivälle. Ehkä huomenna pari kaljaa seuraksi. Normi lauantaa näillä näkymin, jos kunto kestää. No kestää, mitä kestää vittu. Kuntoa kestää sen verran, miten elämäkin. Tän voi että kun helvetti. Missä sun lakki on? Täällä on unipipojakin. Tässä on sun unilakki. Jos rupeaa päätä palelemaan. Nyt laitetaan tästä telkkarit päälle. Ai ai. Lähteekö nää käyntiin? Virtaa on. Onhan digiboksi. Sieltä tulee muuten pornoa puolinomaissa tunnin päästä. Syttyykö? Vittu, kun saa nää käyttää. Onko täällä patterit loppu? Voi olla. Ei nyt lähty. Käydään nukkuu. Ei vielä nukkuu. Nyt täytyy nää katsoa tontsa live-striimi, jos se toimii. Ai, pärkkäri. Sokerit on. On ne kympis vielä. Ei vielä ole kiire syödä mitään. Sieltä ehkä tulee lihapiirakkaa tunnin säteellä, niin jos niitä varttuu, sitkin on nukkuu. Eli puolen on jälkeen. Se on se normi kuvio, ihmiset. Missä tässä kanavat vaihtuu, kun en muista yhtosta. Mitä täältä tulee? Villemmät videot jo. Täältä tulee mitä vaan. Hyvin näkyy kanavat. Täytyis vaan säätää näitä kohdille. Copland. No tää on ready. Tää on hyvä elokuva. Mutta. Ei tässä kummempaa. Vielä hengessä.
Voi olla, että huomenna on pääkipeä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Hyvää yötä kaikille.